Kolmoisluts kiertyy hieman ulos, eikä Adelina saa siihen kolmoistulppia perään, jonka oli suunnitellut. Kolmoisflippi sen sijaan oikein hyvä ja laadukas. Ja kolmoisritti siihen perään. Nämä ovat kyllä Adelinalla aivan omaa luokkaansa nämä vaikeusvariaatiot. Oikein hyvä kaksoisaksel kolmoistulppi yhdistelmä. Arvokas, ja olisikohan vielä ollut jo ohjelman toisella puoliskolla. Näin vähän arvelen, että se on mitoitettu juuri sinne toiselle puolelle, ja nyt hän vapautuu. Kyllä. Näytti ehkä se ensimmäinen kolmoislutsi virhe menevän jännityksen piikkiin, ja sitten tulee tämä harjoiteltu työ, joka näkyy sitten tässä rutiinissa. Kaksoisaksel. Kovassa kunnossa täytyy Venäjällä kyllä olla, jos mielii olympiapaikkaa, ja Adelina on siinä kyllä nyt kovaa kiinni. Hän on lyhyet-ohjelman jälkeen johdossa, mutta hyvin niukasti heti hänen perässään ovat maanaisensa Julia Lipnitska ja Jakka-Lovina Kostner. Tässä Adelinan koreo-sarjaa, ja ihanasti saa tämän tunteen mukaan, kun on hyvin mennyt ohjelma, niin näitä on vapaa-ohjelmat silloin, kun se loppu on hyvin harjoiteltu ja musiikkikin tukee sitä hyvin, niin tässä on lopputulos. Erittäin hyvä taistelu Sotnikovalta. Täytyy sanoa, että siinä alussa oli tuota mainitsemaasi jännitystä, ja hän osaa ne asiat todella hyvin, mutta jännitys pilaa monta kertaa sitten sen herkän vaiheen siinä alussa. Se on niin kova paikka pitää se pää tiukkana ja tehdä vaan se rutiini siinä alussa eikä lähteä lentoon. Ja hän pystyi sitten palaamaan tuolle omalle perustasolleen aivan selkeästi, ja sitten tuli se nautinto tässä lopussa, eli aika hyvä draamankaari tähän saatiin. Todellakin on 3 kärkinimeä, jotka mainitsin, siis johdossa oleva Sotnikova, Kostner ja Lipnitska, ja toisessa järjestyksessä toki ovat 1,5 pisteen sisällä toisistaan. Nyt tämä vapaa-ohjelma ratkaisee täysin mestaruuden ja mitalit, ja pronssista käydään kova kilpailu. Kyllä tuntui tuossa, kun Adelina meni alkuasentoon, niin ihan